Ja näin tosiaan niin sanottu co-main event on valmiina alkamaan ihan näillä näppäimillä. Joo, se on nyt jännä nähdä sitten, että nähdäänkö tässä vapaaotteluottelu vai nähdäänkö lukkopainiottelu. Kyllä mä toivoisin, no suvannon puolesta, mutta ihan ylipäätänsä niin kuin yleisön puolesta, että nähtäisiin nimenomaan vapaaottelua. Että kyllä totuus on se, että ne vaaranpaikat on matossa Juho Suvannolla. On juuri näin. Puolin ja toisin. On, mutta katsotaan. No niin, katsotaan miten käy. Mutta se tietysti myös imatralaisleirissä tiedostetaan, että ei se mikään yllätys ole. Hyvin avaa takakädellä Suvanto. Sieltä vähän question mark kickillä. Ja heti jalkaan yrittää Norski. Suvanto sproolaa. Oh, mutta se tuli kyllä niin kaukaa ja niin ponnettomasti, joo, että tuolla ei kyllä Suvantoa viedä tonttiin. Suvanto heristi sormea, että hei, kyllä mä tiedän mitä sä teet. Mutta tarkkana saa olla ihan viimeiseen. Ehdottomasti. Kellon kumahduksen saakka, mikäli sellainen kuullaan. Hyvin rennon näköinen on Juho Suvanto. Hän on kyllä niin sakeissa liemissä myös keitetty, että siellä on jos jonkinnäköistä hippastelijaa tullut vastaan maailmalla turneissa. Oi, herran jumala, mikä potku siellä Juho Suvanolta, mutta nyt pääsee valitettavasti turskanpureksi ja sitten kiinni Juho Suvanon jalkaa. Ja nämä on niitä hetkiä, kun pitää olla todella tarkkana tasapainon kanssa. Judo heitolla yrittää sieltä Juho Suvanto ja saakin norjalaisen allensa. Ja nyt aukeaa kyllä norjalaisen korva aika rujon näköisesti. Sieltä tirskuu verta kuin liha jalostamalla. Niin, tosiaan konsana. Kyllä tirskuu. Täällä on selostamo täynnä bloodista. Niin muuten onkin. Perkele, täällähän on läppärit ja näytöt täynnä verta. Kyllä. Ei se mitään, näillä mennään. Ja näin. Oi, jälleen Juho Suvanolta kaunis heitto. Nyt päätyy sitten kasan päällemmäiseksi. Ei todellakaan pelkää lähteä tuonne mattoon norjalaisen kanssa. Tarkkana saa olla tietenkin. Kyllä, nyt on norjalaiselta sitten hyvä positio tuossa. Kyllä, lähtee sieltä yrittää nostaa Juho Suvantoa, jolla hyvin beisi kestää. Nyt on kampin paikka. Nyt sitten ja lähtee nyppäämään Suvantoa sitten keskelle häkkiä. Nyt on kyllä rujon näköinen Suvanon etukroppa tuossa, jos näin saadaan se tuohon kameralle näkyviin. Siellä on nimittäin kaverin korvassa semmoinen vekki. Siinä kukkakaalikorva aukesi ja Suvanon rintakeha on maalattu punaiseksi tällä hetkellä. Joo, sitä saatiin, pikkusen raastettiin tuossa häkkiä vasten, niin eihän siinä mitään. Kyllä. Joo, mitä? Aha, ottelu keskeytetään. Siihenkin loppuu. Sen verta kovaa vuoto. Näin. Juho Suvanto vie ottelun nimiinsä sitten teknisellä tyrmäyksellä aika hiton kovasta ukosta. Joo, ja näähän on taas tämmöisiä tosi harmillisia hommia, etteihän näille mitään voi. Ei varmasti olisi Suvantokin mieluummin otellut sitten vaikka täyden ajan. Norjalainen ei ilmeisesti ole ihan tyytyväinen tähän päätökseen, että ottelu keskeytetään. On, mutta hetkessä tuli kyllä aika helvetin paljon verta. Tuli. Sinällään niin kuin, se on. Mutta tuossa nähtiin kyllä onneksi sitä, että Suvanon esimerkiksi noi heittopeli toimi aika kivasti. On, mutta se on niin kuin harmillista, todella tylsää, että tämmöinen ottelu. Vastustaja saatu kuitenkin Norjasta asti tänne. Oikeasti olisi ollut Juha Suvannalle todella hyvä koetinkivi. Niin sitten ottelu loppuu tällä tavalla keskeytyksi. Ei se tämmöistä tämä vaan on. Näin se on. Osa vapaaottelua. Näin se on. Joo, ottelijat siinä vähän naureskelevatkin keskenään, mutta kyllä. Tuomareiden tehtävä on pitää ennen kaikkea ottelijoiden turvallisuus prioriteettina. Ottelijoiden tehtävä on otella ja näin se menee. Näin se totta kai on. Molempien kantoja toki ymmärrän siinä valossa. Ja näin, ihan pian saadaan myös sitten virallinen päätös tälle ottelulle. Norjalainen sieltä korvaansa pidelle tulee. Ottelijoiden turvallisuus on meidän käsit, joiden
Jep. Näin. Teknisellä tyrmäyksellä Juha Suvanto. Kyllä, ja tosiaan voitto tuli tämän sitten. Tämän ikävän loukkaantumisen johdosta, niin kuin tässä selväksi tulikin jo aikaisemmin.